Hyvää huomenta, Keski-Suomi. Mä oon Jere Kiviluomo vai? Hyvää huomenta. Sama. Tänään me katsotaankin sitten pikkusen noita, mitä ne kolmosluokkalaiset nykyään oikein tekee. Niin kuin silleen katsotaan, silleen niin kuin, että mitä ne niin kuin tekee. 2026 tehtiin se päätös, että poistetaan kaikki oppiaineet opetussuunnitelmasta, niin katsotaan, miten se vaikuttaa ne oikeasti sitten oppilaiden arkeen. Hyvää huomenta minunkin puolestani. Olemme tulleet tänne Emma Kostiaisen puistoon tutustumaan, millainen on tyypillinen kolmosluokkalaisten päivä. Tässä vieressäni on opettaja Kaisa Manninen. Hän kertoo meille, mitä he tekevät tyypillisesti kolmosluokkalaisten kanssa aina päivisin. Joo, eli vuonna 2043 me lopetettiin tämä oppiaineiden käyttö, eli nykyään täällä koulussa me keskitytään ilmiölähtöiseen oppimiseen. Ja meillä nyt on täällä näitä kolmosluokkalaisia oppimassa ilmiölähtöisesti, eli tässä on osa tutkii koiran anatomiaa, että täällä on tämä meidän erityisopettaja Arttu tuonut oman koiransa tänne koululle lasten nähtäväksi, ja sitten osa sitten taas tuolla taustalla näkyy, että ne piirtävät koiraa, ja myöhemmin meillä on sitten musiikkia, ja me sitten lauletaan koira-aiheisia lauluja, ja sitten käydään koiran historiaa läpi, eli lähdetään ilmiöistä, asiasta, koirasta, ja tämän avulla sitten lapset oppivat kaiken koirasta. Mitä oppilaat sitten pitävät tästä oppimistyylistä? No, oppilaat on kyllä pitänyt, että tämähän on niin kuin oppilaista lähtöisin oleva niin kuin oppimistyyli, ja ovat kyllä pitäneet kovasti. Siellähän näkyy ihan, että hyvää huulilla on kaikilla oppijoilla. Katsotaan, mitkä teidän nimet on? Leenu! Liinu! Liinu! Kerrotko, Leenu, minulle, että mitä tänään teette täällä? No siis mehän tutkitaan tämän lehmän anatomiaa. No, onko se ollut hauskaa täällä? Joo! Ootko oppinut muuten mitään uutta tänä päivänä? No, mä ainakin sen, että täällä on hirveän isot korvat. Tällainen oli kolmosluokkalaisten koulupäivä tänään Emma Kostiaisen puistossa. Mutta minun ehkä pitääkin mennä. Kiitos toimittajamme Kirsikka Kukka. Sama. Kirsikkahan kävi myös siellä koulun sisällä oikein tutustumassa siihen opetukseen. Ja, no mites siellä sinun koulussa silloin sinun aikoihin, niin mites siellä sitten oikein opetettiin? Sama. Kiitos Juho. Nyt olemme tulleet tänne Matti Rautiaisen kouluun. Kaisa, kerrotko, millainen oppimisympäristö täällä oikein on? Meillä on täällä tämmöinen kodinomainen oppimisympäristö. Ja täällä on esimerkiksi keittiö, jossa lapset voi käydä sitten omaa tahtiaan syömässä. Ja on sitten tämmöistä niin säkkituolia ja sohvaa. Ja meillä on tuolla pelejä ja muita, joita lapset sitten saa myös niin kuin käyttää niin kuin oppituntien ohella. Ja välitunneille ja näin. Okei. Miten tällainen oppimisympäristö vaikuttaa lapsiin? No, lapset saa paljon vapaammin täällä olla, että on ehkä kivempi tulla kouluun, kun ei ole näitä pulpetteja, joissa istua. Ja on, ei ole enää tätä levottomuutta niin paljon, kun lapset saa kanssa vähän häärätä vapaasti ja olla, että ei ole sellaista, että olisi pakko istua siinä pulpetissa, niin on ollut kyllähän positiivinen vaikutus lapsiin tällä. Kerrotko, mitä täällä nyt tapahtuu? No, täällä on tämmöistä yhteiskunnallista oppimista, että me ollaan tuotu mummo tänne luokkaan, niin lapset sitten saa mummoa opettaa. Mitä yhteiskunnallinen oppiminen oikein on? No, me ollaan tuotu niin koululähemmäs yhteiskuntaa ja lapset saa olla niin osana yhteiskuntaa, että koulu ei ole irrallinen instituutio muusta maailmasta, vaan tuodaan näitä niin kuin muitakin muunikäisiä ihmisiä ja erilaisista yrityksistä ja muistakin tänne meidän luokkaan kertomaan asioista, ja näin niin kuin lapset saa käsityksen muustakin yhteiskunnasta, että ei olla vaan täällä koulussa. Otetaan yhteyttä muihinkin ihmisiin. No niin, mummo. Tänään meillä on luvassa
tällaisen pankkiautomaatin käyttäjä, että saat tästä omalta pädiltä nostettua rahaa. Ei tarvitse kävellä enää tuonne pitkän matkan päähän. Oletko kuullut semmosesta? No en, noin. Minä en tästä nykyteknologiasta niin ymmärrä, mutta että... Kyllähän sitä aina nuortuu tässä. Annas, kun me näytetään sulle. Mene tonne noin. Vää viime kerrasta on toppinut joo. Sitten tuohon vaan. No me voidaan näyttää liinutun. Minä olen vaan sillä omalla sillä. Klikkailu kotona. Hyvä. Mennäs mun. Ja huomaatko, kun tuolla lukee, että käteisnosto, niin siitä vaan painetaan. Ei tapaa mitään. Koitas uudestaan. Annas kun Liino koittaa. Tadaa! Mistä tää rahaa on katunut? Tämä on aivan oikea 5 euron seteli. Minä en ymmärrä tästä, mutta ootteko kuullut koskaan Tinderistä? Mitä? Aikoinaan mieheni tapasin siellä ja on kyllä nyt jo edes mennyt, mutta oli 50 matchia siihen aikaan. Kiitos Kirsikka Kukka ja koko Matti Rautiaisen koulun henkilöstö. Sama. Ja tänään studiossa onkin vieraanamme asiantuntija Pentti Saloviita. No, se on sinun mielipiteesi. Sama. Eikös Pentti olekin hienoa, kun oppilaat saa tehdä mitä ne tykkää tuolla koulussa? No ei meillä nyt ole aikaa mennä yksityiskohtiin. Niinku silleen, niinku, minkälaisia niinku, silleen, niinku, eväitä niinku, silleen, ne saa ne oppilaat niinku, työelämää silleen? Niinku, silleen. Olikin kirjoittanut sitä kirjan eväitä työelämään. Pentti Saloviita. Voi Pentti Saloviita! Sinä olet yks niitä minun Tinder-matchista! Voi että on pitkään alkattomaa! Vanhoja tuttuja. Voi että! Hyviä muistoja! Jaa, no nyt onkin varmaan sitten niinku hyvä aika lopettaa tämä lähetys tähän ennen kuin täällä menee homma liian kuumaksi. Kiitos kaikille katsojille ja oikein iloista päivän jatkoa. Sama.